Oikein hyvää iltapäivää, hyvät ystävät täällä Helsingin tuomiokirkon kryptassa ja sydämellisesti tervetuloa presidentin arvot keskustelusarjaan. Kuukauden aikana keskustelen arvoista ja persoonasta jokaisen presidenttiehdokkaan kanssa täällä tuomiokirkon kryptassa. Tervetuloa myös Ilta-Sanomien nettisivujen kautta tähän tilaisuuteen osallistuvat istv.fi näyttää kaikki nämä keskustelut suorana ja ne löytyy myös sitten sieltä jälkeenpäin. Mutta aivan erityisesti tervetuloa Alexander Stubb. Kiitos. Me olemme sopineet, että sinuttelemme tässä. Kirkko on opettanut vuosisatojen aikana suomalaiselle monia asioita ja niin myös sinulle. Olet nimittäin kertonut, että opit polttamaan tupakkaa rippikoulussa. Näin se oli, että yksi instituutio opetti minut polttamaan, eli kirkko, se oli Lekis. Taisin olla 14-15 vuotta vanha ja toinen lopetti, eli samana päivänä kun astuin armeijan leiviin palvelukseen, niin lopetin. Olisiko ollut 11.10.1988? Mä en tiedä, kannattaako näitä nyt vertailla näitä instituutioita tässä hyveellisyydessä. Se Lekis eli Lekholmen on ihana paikka. Opitko rippikoulussa jotain muutakin? No, mä luulen, että tämä kampanja katkeisi siihen, jos kertoisin mitä muuta, mutta opin paljon hyviä asioita itse asiassa. Ja meitä oli isompi kaveriporukka ja monta ystävää tarttu mukaan siltä matkalta ja pitäisi jossain vaiheessa Lekiksellä käydä uudestaan. Olet akateemisesti hyvin oppinut, olet superkielitaitoinen, olet hyväkuntoinen, puvut istuu upeasti, on vaimo ja lapset. Mä ajattelin, että Alexander Stubb, mitä sinun elämästäsi puuttuu? Hirveän hyvä kysymys, mutta varmaan jokainen meistä käy läpi erilaisia vastoinkäymisiä elämän aikana ja se pitkä elämänkaari, riippumatta siitä miten pitkä se on, niin käy läpi erilaisia vaiheita, jossa tuntee myös aika vahvasti epäonnistuvansa, mutta aina yritän olla ikään kuin paras oma itseni ja joskus siinä ehkä onnistuu ja joskus vähemmän, mutta jotenkin ehkä se tärkein ainakin itselleni tunne on se, että elää merkityksellisen elämän, jolla on vaikutusta ei vain omaan elämään, vaan erityisesti muiden elämään tavalla tai toisella. Pitkä matka. Tasavallan presidentti on instituutio. Siinä on oikeastaan rakenne, joka nimenomaisesti pysyy ja säilyttää. Mitä haluaisit instituutiossa muuttaa, jos tulet valituksi? Joo, siis presidenttiinstituutiohan on perinteinen. Mun mielestä perinteitä pitää aina oikeastaan kaikissa muodoissa kunnioittaa. Mutta varmaan jokainen presidentti tuo instituutioon sitten oman persoonansa. Itsellä on ollut ilo ja kunnia työskennellä kolmen presidentin kanssa. Martti Ahtisaari, Tarja Halosen ja Sauli Niinistön. Ja kaikilla on ehkä omia vivahde-eroja siinä, että mitä he siihen instituutioon tuovat. Ehkä siinä mielessä vähän taikauskon, että en oikein halua lähteä itse pohdiskelemaan, että mitä uutta tekisi. Siinä on paljon hyvää perinnettä, ehkä muutamia asioita voisi matkavalla myös sitten modernisoida, mutta se jää nähtäväksi, kuka sen paikan sitten loppupelissä saa. No, tasavallan presidentissä instituutiossa siinä on paitsi perinteitä, niin myös aikamoinen määrä tämmöistä, voisiko sanoa, puolikuninkaallista symboliikkaa. On lippuja, on vaakunoita, on ritarikuntia, armahdusoikeus, juhlallisia nimittämisiä ja julistuksia. Miten tämmöinen puolikuninkaallisuus sopii nopealle ja innovatiiviselle ja modernille Alexander Stubbille? No, varmaan kaikki lähtee liikkeelle siitä, millaisena instituutio alkoi meidän itsenäisyyden jälkeen, koska silloinhan pohdittiin paljon sitä, että pitääkö olla kuningas vai presidentti. Ja ehkä muutamat sellaiset asiat, niin kuin itse tuossa sanoit, jotka presidenttiinstituutioon liittyy, ovat vähän kuninkaallisia. Siis armahdusoikeus on yksi esimerkki tästä, jota ei hirveän monessa yhteiskunnassa, varsinkaan liberaalissa demokratiassa tänä päivänä enää nähdä. Kyllä mä luulen, että sitä itse sopeutuu siihen instituutioon, sen oman persoonansa kautta. Se vaatii maltillisuutta, rauhallisuutta, tietysti perspektiiviä. Se on aika erilainen poliittinen tehtävä kuin mikään muu meidän tasavallassa. Ja mä oon lähtenyt pitkälti siihen, että se oikeastaan
kiteytyy kolmeen tärkeäseen tehtävään, josta ensimmäinen ulkopolitiikka yhteistoiminnassa hallituksen kanssa, toinen on ylipäällikkyys ja kolmas on arvojohtajuus. Ja näiden välillä se tehtävä jollain tavalla tasapainoilee kunnioittavasti, mutta ehkä pienellä modernimmalla tulokulmalla myös. Mennään arvoihin hetken kuluttua, mutta vielä persoonasta. Sä olet äitisi puolelta setälän kulttuurisukua, siis suomen kielen ja suomen mielen rakentajan sukua. Voisi sanoa Mikael Agricolasta varmaan seuraavaksi tulee jo ihmisillä mieleen setälä. Samalla aika usein puhut siitä, että kun nimessä on yksi X ja kaksi B, niin jotenkin tuot esiin yhä uudestaan, että olet ihan niin kuin tavallinen. Että olet tavallinen ja tuut Lehtisaaren lähiöstä. Niin mistä se johtuu? Että onko se niin kuin tämä ruotsinkielisyys, minkä takia tarvii vähän pienentää itseään vai mitä siinä on? Siis en mä usko. Mä oon aina nähnyt ja kokenut niin, että mä oon syntynyt ja varttunut oikeastaan onnekkaasti rakastavassa helsinkiläisessä perheessä tuolla Helsingin liepeillä rajoilla. Ja isähän oli jääkiekkomies ja on edelleen. Ja äiti on todellakin omaa sukua setällä. Ja mä vartuin kaksikielisessä perheessä. Eli puhuin äidin kanssa suomea ja sitten isän kanssa ruotsia. Aloitin suomenkielisessä koulussa ja vaihdoin sitten neljännen luokan ruotsinkieliseen kouluun. Et se oli vahva osa ehkä sitä identiteettiä. Ehkä sinne identiteetissä sitten jossain vaiheessa syntyi sellainen pelko, että kumpaan leiriin mä kuulun. Että olenko suomenkielinen vai ruotsinkielinen. Jossain vaiheessa mä ymmärsin, että mä oon kaksikielinen. Mutta Emineston setällä todellakin on mun isoisän veli. Mun isoisä oli Edward Optatus setälä. Mutta en mä tiedä, varmaan jonkinnäköinen kielitaito geeniperimänä, mutta sen voi kyllä kertoa, että kielioppitaitoa ei ole, koska kun minun englanninkielinen vaimoni on suomea opiskellut, niin kun lapsilla on ollut kieliopillisia kysymyksiä suomen kielestä, he eivät tule niitä kysymään minulta, vaan menee suoraan vaimolle. Näin siinä voi käydä. Tämä on kauniisti ja komeasti sanottu. Ja Emil Nestor Setälästä voi tietenkin sanoa, että hän on ollut niin kuin monessa muussakin mielessä aika huima rakentaja, paitsi suomen kielessä. Että näinä erikoisina aikoina niin ortodoksikirkon esimerkiksi asema, mikä se on nykyään, ei Moskovan patriarkaatissa, vaan Konstantinopolin patriarkaatissa ja tämän tyyppiset, niin hänellä on ollut tekemistä myös tällaisten asioiden kanssa. Mä en muuten tiedä. Joo, kyllä. Vaan mulle tulee Emil Nestor Setälästä monta asiaa mieleen, Joo. Mutta kaksi erityisesti. Siis hänenhän väitetään kirjoittaneen Suomen itsenäisyysjulistuksen, joka siis joulukuussa 1917 ei ollut missään muodossa selviö. Mutta toinen on se, että ymmärtääkseni hän oli kokoomuslainen ulkoministeri ja ainoa, joka toinen kokoomuslainen siinä oli välissä, oli Ilkka Kanerva. Muuten se olisi mennyt suoraan suvussa. Se on aikamoinen tarina. Vau. Mennään niihin arvoihin. Oot sanonut, että kolme tärkeää arvoa sinulle on vapaus, tasa-arvo ja oikeudenmukaisuus. Kaksi näistä kolmesta on vallankumouksen arvoja, siis vapaus ja tasa-arvo. 234 vuotta sitten nämä johti kuningasparin telotukseen Ranskassa. Niin miten ihmeessä nämä sopii niin kuin vanhan monarkistipuolueen niin, edustajalle? Niin, liberté, fraternité ja egalité taitaa olla. Varmaan niin se jollain tavalla mun mielestä tulee yhteen koko pohjoismainen kautta suomalainen hyvinvointiyhteiskunta. Siis ajatus siitä, että ihminen on vapaa toimimaan, ihminen on vapaa toteuttamaan itseään. Häntä ei ikään kuin koteloida tai panna jonkinnäköiseen asemaan tai kielletä tekemästä. Tasa-arvo, kun maailmalla puhuu ja paljon on tullut puhuttua, niin se on ehkä yksi niistä keskeisimmistä arvoista, joka tavalla tai toisella on meidän yhteiskunnan ydin. Se, että pystyy tuolla maailmalla kertomaan, että hei, me annettiin toisena maailmassa naisille äänioikeus 1900-luvun alussa ja itse asiassa ensimmäisenä, joka ymmärtääkseni antoi sekä äänioikeuden että oikeuden olla ehdolla. Ja sitten puhutaan meidän nyky-tasa-arvoyhteiskunnasta, siis jossa ministereitä hallituksissa on yhtä paljon miehiä ja naisia ja niin edespäin. Se on hieno sellainen tunne.
Sitten tietysti oikeudenmukaisuus on keskeinen osa sitä hyvinvointiyhteiskuntaa, että siinä missä uskotaan, jos mennään näihin ismeihin tai logisteihin, niin markkinatalouteen. Niin markkinataloushan on ihan hyvä tuottamaan sitä lisää, kasvattamaan, mutta hyvinvointivaltion on kyettävä ikään kuin jakamaan sitten sitä kasvua oikeudenmukaisella tavalla. Että sen takia nämä kolme arvoa, mutta toki arvoja on myös paljon muita, joita esille voisi nostaa. No, Ilta-Sanomien sivujen kautta tätä tälläkin hetkellä katsoo jotkut lukioluokat ja mahdollisesti filosofian kurssilaiset, niin pakko kuitenkin vielä nyt kysyä, että kun sanot, että vapaus, niin kenen vapaus ja mitkä on toisaalta niin kuin vapauden rajat? Vapauden rajat lähtee aika pitkälti vastuusta. Eli meidän on ymmärrettävä, että kun meillä on vapaus tehdä, toimia tai sanoa, niin siihen liittyy myös vastuu. Ja vastuu voi olla monta eri asiaa, se voi olla välittämistä, mutta itse olen miettinyt sitä sillä tavalla, että yhteiskunnan ydin voi olla yhtäältä sitä yksilövapautta, mutta toisaalta sitä yhteisöllisyyden vastuuta. Eli sitä, että meillä on rajat sille, mitä me voidaan sanoa, mitä me voidaan tehdä. Ja paras tapa se on kiteyttää varmaan arvojen kautta siten, että jos elämän tarkoitus on omalla tavalla merkityksen hakemista ja onnellisuuden tavoittelua, niin olisiko se sitten niin, että se parhaiten tapahtuu sillä tavalla, että saat merkitystä elämääsi sitä kautta, että autat toista ihmistä ja samalla se tuottaa sinulle sitä mielihyvää. Adam Grant, joka on lempipsykologin ja hyvä ystävä itse asiassa, kirjoitti kirjan Give and Take, jonka perusteesi oli käytännössä se, että ihminen saa elämältään paljon enemmän silloin, kun hän antaa, kuin että ottaa. Ja kyllä meillä kaikilla varmaan on sekin tunne aika usein ollut, annetaan jotain, joku ihminen ilahtuu siitä, mitä me tehdään tai annetaan hänen puolestaan, niin samalla siitä tulee sellainen hyvä tunne itselleen. No, vapauteen tosiaan liitetään vastuu. Jotkut sanoo, että oikeistolaisuudessa se ongelma on se, että tämmöinen yksilön vapauden puolustaminen johtaa siihen, että köyhät ja kurjat jää sivuun. Toisaalta olet itse esimerkiksi jossain todennut, että tuloerojen kasvusta pitää olla vähän huolissaan. Tarkoittaako tämä nyt sitä, että Suomessa niin kuin kokoomuslaisessakin asuu pieni demari sitten kuitenkin sisällä, vai mitä tämä tarkoittaa? Siis sehän on ilman muuta selvää. Kyllä mä en niin uskalla väittää, että meissä jokaisessa asuu pieni sosiaalidemokraatti. Ja mä yleensä vertaan sitä sillä tavalla, että niin kuin, jos asuisin Yhdysvalloissa, olisinko demokraatti vai republikaani? No, hyvin todennäköisesti demokraatti. Jos asuisin Britanniassa, olisinko Labourissa vai conservativeissa? Itse asiassa mä veikkaan, että liberaalidemokraateissa. Eli mä luulen, että meillä kaikilla Pohjoismaissa ja myös Suomessa, vaikka välillä haetaan eroavaisuuksia ja niin edespäin, niin kyllä meidän perusolettama on aika samanlainen. Se on jonkinnäköinen yhdistelmä sellaista keskusta-oikeistolaisuutta ja jonkinnäköinen yhdistelmä keskusta-vasemmistolaisuutta. Ja jossain vaiheessahan varmasti sosiaalidemokratia hyväksyy myös markkinatalouden samalla tavalla kuin vaikkapa kokoomuslaisuus hyväksyy hyvinvointiyhteiskunnan. Ja näiden välistä tasapainoahan se koko ajan on. Koskaan me ei tule sitä täydellistä ratkaisua löytämään, mutta on hyvä, että me haetaan se. Ja kyllä me hyvinvointivaltiossa aika hyvälle mallille se ollaan saatu. Mulla on sinulle hyvä ratkaisu vastaukseksi. Sä voit sanoa, että jokaisessa meissä asuu pieni luterilainen, koska diakoniaahan pitää tehdä järjellä ja sydämellä. Eli pitää tasapainottaa se oikealla tavalla. Vielä terveiset sinne lukion filosofiakurssilaisille, niin yksi kysymys siihen ehkä liittyen. Mistäs arvot tulee? Et kun varmaan näin niin kuin sosiaalipsykologisesti kasvatuksesta ja kulttuurista, mutta onko arvot jotain muutakin kuin pelkästään sopimuksia? Onko ne jotenkin riippumattomia siitä, mitä ihmiset keskenään sopii? Onko olemassa universaaleja arvoja? Varmasti kaikki lähtee jonkinnäköistä oikeudentajusta. Ja sen jälkeen arvot muokkautuu ihmisen elämän aikana. Yksi tapa muokata niitä on lukea, kuunnella, kirjoittaa, keskustella ja oppia. Eli pitää mielen koko ajan avoimena uusille kokonaisuuksille.
ja ymmärtää, mikä on ihmisarvo, mikä on perusoikeus, ihmisoikeus. Ja toinen on uskonto. Uskonto muokkaa meitä riippumatta uskontokunnasta tiettyyn ikään kuin arvomuottiin. Ja jos me lähdemme siitä, että uskontojen perustehtävä on itse asiassa aika samantyyppinen, välittää toisesta, auttaa, ja keinot on sitten erilaisia, niin silloin me voimme sanoa, että kyllä on olemassa universaaleja arvoja, mutta valitettavasti niihin universaaleihin arvoihin, jotka tänä päivänä ovat itse asiassa aika läntisiä ja pohjautuu vaikkapa kristinuskoon monelta kohtaa, niin niihin eivät kaikki tänä päivänä usko. Vaikutat kaikin tavoin niin kuin kunnolliselta ja hyvältä ihmiseltä, joka on tehnyt hienon työuran, niin nyt tässä ihan pienessä porukassa, ei tehdä sitä mitenkään niin kuin isosti, niin paljastanut vähän luterilaisessa hengessä, että ootko sä toiminut joskus sun omia arvojasi vastaan ja mitäs sitten tapahtuu? Varmasti olen, ja sehän on ehkä niin kuin liberaalin demokratian ja politiikan yksi vähän niin kuin perusongelmista, että se on tällaista kompromissin taidetta. Eli sä joudut melkein joka käänteessä tekemään kompromissin. Se on huomattavasti helpompaa, jos pohjustat oman elämän filosofisi ideologiaan. Se on paljon vaikeampaa, jos pohjustat sen siihen sun omaan identiteettiin ja kokemukseen. Mitä me aika helposti tehdään, mikä on tietysti ihan luonnollista. Eli ideologista on helppo tehdä kompromissi, identiteetistä vaikeampi, koska silloin joudun tekemään ikään kuin kompromissi itseni kanssa. Mutta jos haluat konkreettisen esimerkin, niin ulko- ja turvallisuuspolitiikassahan joutuu päivittäin tekemään arvovalintoja. Esimerkki, kunnollinen ulkoministeri, olimme valmiita viemään aseita, siis asevientiä sellaiseen maahan, joka on autoritäärinen, mutta taistelee terrorismia vastaan. Tiedät, että teet jotain, joka voi tappaa toisen ihmisen, ja annat sen sellaiselle ihmiselle, jonka arvomaailmaa et jaa. Tai myyt sen, ja hän tulee käyttämään sitä johonkin sellaiseen, jolla voi olla turvallisuustarkoitusperä. Että maailma on aika monimutkainen, ja se on ehkä se yksi ongelma aika usein politiikassa. Me ajaudutaan siihen tilanteeseen, että pitää antaa se kyllä tai ei vastaus, kun ihan oikeasti ei ole olemassa sellaista ihan selkeää kyllä tai ei vastausta. Ja se, joka tekee politiikasta vielä vaikeamman, on se, että se ei ole akateeminen tai tutkimuspohjainen, jossa haet ikään kuin sitä oikeaa vastausta olemalla väärässä, vaan sun pitää heti olla oikeassa, ja sitten kun sä huomaat, että sä oot väärässä, niin sä et koskaan pysty myöntämään sitä, koska silloin sä oot heikko poliitikko. Et se on vähän tämä vaikeus niin kuin demokratian puolella valitettavasti. No, sä sanoit vapaus, tasa-arvo ja oikeudenmukaisuus, niin miten tuo tasa-arvo kotona toteutuu, että jos sieltä yrittäisi tätä synnin tunnustusta tehdä, terveiset Ilta-Sanomille, he haluaa tästä jonkun otsikon, niin nyt olisi pelipaikka. Joo, en tule antamaan teille vaimoni puhelinnumeroa. Varmaan siis meillä tietysti Susannin kanssa, niin mä luulen, että meidän oikeudentaju on ollut aika samanlainen aina. Tietysti kemiat, kun tulee yhteen tasan 29 vuotta sitten ja 25 vuotta ollaan naimisissa, niin siinä pitää olla jotain, joka toimii. Joskus itselleni on jäänyt niin sanotusti epäoikeudenmukaisuuden tunne siitä, että en ole varma, että vaimoni on kykennyt edistämään omaa uraansa niin ponnekkaasti kuin olisi halunnut, koska minulla on ollut oma ura. Se on ehkä ollut vähän erilaista nyt viimeiset 7 vuotta siinä mielessä, kun mä jätin politiikan, niin se on mahdollistanut vaimolle sitten enemmän. Se on tasa-arvokysymys. Sitten taas toisaalta, niin meillä lastenkasvatuksessa, varsinkin silloin, kun olin itse virassa, niin kyllä se painottui sinne vaimon puolelle, joka ikään kuin kantoi vastuun omasta työstään, lapsista ja kodista. Et jollain tavalla sellainen tunne, että nyt on minun aika antaa takaisin. Mutta kyllä meillä aina on ollut niin sanotusti hirveän hyvä olo kotona, sellainen tasa-arvoinen, ja kyllähän minä nyt sitten paikkanikin tiedän. Vaimosi, tästä on ehkä pakko kysyä eteenpäin. Mä mielelläni kysyn tämmöisiä henkilökohtaisia kysymyksiä, mutta kysyn nyt sen verran, että vaimosihan on ollut niinku selkeästi sivussa ja julkisuudesta pois. Kuinka iso asia on tavallaan se, että tätä niin kuin kampanjaa on jotenkin sen instituution vuoksi tehtävä vähän niin kuin yhdessä jo pelkästään? Kuinka iso asia? Pelottaako se?
sinua? No siis pelko on varmaan väärä sana, mutta on se iso asia. Se on iso asia meille perheenä ja tietysti kaikista suurin asia vaimolleni. Ja musta tämän voi aika suoraankin sanoa, että meillä oli elämässä vähän erilaiset suunnitelmat vielä tuossa vuonna 2022 alkuvuonna. Eli jos Venäjän hyökkäyssota ei olisi alkanut, niin tuskin istuisin tässä keskustelemassa Teemu sinun kanssa just nyt. Mutta se oli omalla tavallaan vaimo, joka otti aloitteen ja sanoi, että nyt kun me olemme tässä tilanteessa, niin ehkä meidän pitäisi uudemman kerran harkita sitä, että jos silti lähtisit presidenttivaaliehdokkaaksi. Mutta se, että hän vielä ottaa sen niin kuin ylimääräisen askeleen ja ehdottaa, että jos haluat, niin voisin pitää puheen puoluekokouksessa suomeksi ja ruotsiksi. Niin... Joo, voisi olla ihan kiva. Kiitos, että hirveän kiitollinen. Ja totta kai täytyy myöntää, että sitten kun sen puheen kuunteli ja luki, niin kun ensimmäisen kerran sen ikään kuin luonnoksen siitä näin ja lukasin, niin täytyy myöntää, että kyynel tuli silmään. Okei, olin juonut 3 viinilasia, mutta silti. Se oli hieno puhe ihan noin niin kuin monellakin tavalla ja suositeltavaa katsoa. No te olette toiminut perheessä nyt sit noin niin kuin demokraattisesti, mutta ehkä me voitaisiin puhua vähän vielä ikään kuin presidentin näkökulmasta siitä demokratiasta ja hakea vähän vauhtia antiikista asti, kun nykyäänhän semmoinen niin kuin demokratian kyseenalaistaminen on aika harvinainen laji, että sitä ei ihan hirveän usein törmää. Mutta sitten jos me katsotaan yhteiskuntafilosofian historiaa, niin demokratiahan on suhtauduttu niin kuin hyvin epäilevästi. Antiikissa pidettiin, Aristoteles, Platon piti sitä niin kuin epämääräisenä juuri siksi, miksi me ajattelemme, että se on hyvä asia, siis juuri siksi, että sitten kaikki saa päättää. Näin. Koska se ajatus oli se, että hyveellisten ja fiksujen ihmisten pitäisi päättää ja paheellisten ja tyhmien ihmisten ei pitäisi päättää. Ja itse asiassa vielä Thomas Hobbes ja Rousseaukin on niin kuin suhtautunut kriittisesti. Miksi me ollaan niin kuin nykylänsimaissa niin jotenkin jumissa ja ihastuneita demokratiaan, että me yritetään sitä niin kuin väkisin täältä viedä vientituotteena niihinkin kymmeniin maihin, joissa siinä ei ole perinnettä, Lähi-Itään ja globaaliin etelään. Hmm. Jos sallit, niin vähän pidempi vastaus, koska mun mielestä demokratian voi jakaa kahteen, eli antiikkiin, Kreikkaan ja sitten modernimpaan, liberaaliin demokratiaan. Ja antiikissa Kreikassa, jos miettii, niin mun mielestä Aristoottelilla ja Platonilla on itse asiassa suuri ero. Aristoteles oli se liberaali, joka uskoi siihen demokratiaan. Musta Nikkomakkian etiikka on yksi hienoimpia arvokirjoita, koskaan on kirjoitettu. Kun taas Platon tasavallassa niin puhuu vahvasti 3 eri yhteiskuntaluokan ikään kuin erottamisesta ja nimenomaan siitä, että syntyy jonkinnäköinen filosofia kuningas, joka meitä sitten ohjaa. Sokrates oli tässä välissä, siis hänen dialoginsa, apologiat ja muut. Nehän oli omalla tavallaan tällaista niin kuin keskusteluhäirintää, eli hän haki ja haastoi ja halusi olla. Et näissä 3 on ero, mutta se on kuitenkin meidän demokratian peruskivi. Itselleni mainitsit tuossa 2, Hobbes ja Rousseau. No Hobbesin puolella tietysti Leviathan oli sen tyyppinen kirja, jossa ei uskottu ikään kuin ihmisen hyvyyteen, vaan haluttiin kaitsea tai koteloida se ihminen instituutio, koska uskottiin, että muuten hän tekee pahaa. Kun taas Rousseau oli sitä mieltä, että valta pitää jakaa tavalla tai toisella, pitää huoli siitä, että ei yksi taho pidä kiinni. Musta kaikista tärkein kirja on itse asiassa John Locke, Second Civil Treatise of Government. Se on koko liberaalin demokratian perusta ja myös osittain markkinatalouden perusta, mutta näissä kaikissa 3 viimeisemmässä niin kuin modernissa demokratiakirjassa niin oli se yhteinen nimittäjä, että sitä yksinvaltaisuutta pitää koteloida. No, sitten me tullaan tähän päivään. Anteeksi, nyt tämä vähän pidempi vastaus, hyvä. Mutta mä oon miettinyt sitä sillä tavalla, että meidän moderni liberaalidemokratia, siis joka on alle 100 maassa 200, niin sillä on yksi ongelma, ja se on se, että se on rakennettu siihen John Locken, Hobbesin ja,
ja Rousseaun maailmaan, mutta me eletään ihan erilaisessa maailmassa. Eli siinä liberaalissa demokratiassa sinulla oli aina aikaa vastata ja synnyttää se sopimus ja kompromissi poliitikolla 3 kuukautta. No sit se rupesi vähenemään. 3 viikkoa, 3 päivää, 3 tuntia, 3 minuuttia. Nyt se on 30 sekuntia tai 3 sekuntia, jos et ole reagoinut Twitterissä tai jossain muualla, niin sä et ole mukana. Eli demokratia ei ole sopeutunut siihen teknologiamaailmaan, jossa me tänä päivänä ollaan. No, hieno vastaus. Se on varmaan selvää, että myös se Aristoteleen ikään kuin demokratia on ollut kovin erilaista kuin minä me se ymmärrettäisiin. Mutta jos hypätään sieltä nyt vielä tähän, niin Hitlerhän valittiin demokraattisesti. Meillä on tavallaan esimerkkejä siitä, miten demokratia näyttää tuottavan nimenomaan niin kuin kauheita lopputulemia. Tai sitten meillä on myös esimerkkejä siitä, miten epädemokraattinen valta voi ikään kuin ratkaista ongelmia. Mä tapasin yhden ruandalaisen esimerkiksi, joka sanoi, että Ruandassa tällä hetkellä on yksi Afrikan menestyneimpiä maita. Siellä on turvallisuutta, taloutta ja paljon niin kuin tulevaisuuden toivoa. Mutta yksi keskeinen tekijä tässä on mahdollisimman huono lehdistön vapaus, koska ajatus on se, että lehdistö pitää pitää, jotta ei tule tämmöistä niin kuin ikään kuin kansan kiihotusta. Tai El Salvadorissa, jossa diktaattori ottaa niin kuin huumeongelman haltuun täysin diktatorisin keinoin. Mitä tästä pitäisi ajatella? Demokratia näyttää, että se voi saada aikaiseksi meille Hitlerin, ja toisaalta autoritaariset mallit saattaa onnistua. Saadaanko me tästä nyt joku otsikko? Niin, ja me ollaan livenä Ilta-Sanomissa. Niin. Nyt täytyy olla varovainen. Oot oikeassa. Siis demokratiahan on kaikista hallintomenetelmistä huono, mutta ehkä se paras. Ja silloin meidän pitää miettiä, että mihinkä arvoihin se perustuu ja missä vaiheessa se voi jotenkin mennä väärin. Nyt täytyy muistaa, että Hitlerhän nousi valtaan sellaisessa tilanteessa, jossa ei edes ollut puhdasta mediavapautta, saatikka sitten sosiaalista mediaa, vaan hän nousi valtaan sillä, että hän kykeni kertomaan narratiivin, miten istuva demokratia ei toiminut tiettyjen puolueiden toimesta. Inflaatio oli mitä oli ja tilanne vaikka. Eli silloin me tultiin siihen, että onko se demokratia itseisarvo ihmiselle vai onko ihmisen tulokulma enemmän se turvallisuus, hyvinvointi, mitkä ovat minun mahdollisuudet. Ja silloin me tullaan tähän kysymykseen, että Singapore, Arabiemiraatit, Saudi-Arabia, toki erilaisia maita, mutta esimerkkejä yhteiskunnista, jotka ovat kyenneet ainakin kasvamaan ja jakamaan sitä kasvua tavalla tai toisella, mutta samalla kieltämään sen vapauden. Jos minulla on valintana valta, sen keskittäminen, kasvu tai sananvapaus, me valitsee aina sananvapauden. Ja meidän pitää myös muistaa, että demokratiaa on puolustettava ihan joka ikinen päivä. Siis kyllähän me näemme Suomessa, muissa Pohjoismaissa, Italiassa, jossa on muutama vuoden, demokratiaa haastetaan jatkuvasti. Ja se narratiivi on nimenomaan se turvallisuuden narratiivi, se antielitistinen narratiivi. Ja se on riippumatta siitä, tuleeko se äärioikeistosta tai äärivasemmistosta. Yhdysvallat tällä hetkellä taistelee demokratian puolesta. Yhdysvaltalaisen instituutioiden koko demokraattista käsitystä kyseenalaistettiin silloin 6. päivänä tammikuuta, kun Trump kyseenalaisti vaalituloksen. Eli me ollaan tällaisessa demokratian murrosvaiheessa, mutta ehkä perusviesti tässä kokonaisuudessa on se, että se on kuitenkin niistä kaikista vaihtoehdosta, vaikka se on aika sekava ja ihmeellinen ja joskus frustroiva, niin ylivoimaisesti se paras. No tästä me oikeastaan päästään hyvin eteenpäin, koska sä oot sanonut, että presidentillä, tulevalla presidentillä on 2 erityisen tärkeää tehtävää. Tämä turvallisuuden, uudessa turvallisuustilanteessa navigoiminen. Mutta sitten se toinen oli, että hetkonen, pitää huoli siitä, että me ei jakauduta. Hmm. Keskitytään tähän toiseen. Siis pitää huoli siitä, että me ei jakauduta. Niin miten se nyt niin kuin tapahtuu? Miten pidetään huoli siitä, että me ei jakauduta? Joo. Ja nyt puhutaan siis Suomesta, eikö niin? Joo. No ehkä lähtökohta kaikkeen, ainakin itselläni, on se, että minun mielestä presidentin pitää olla yhdistävä tekijä. Eli henkilö, joka nostaa esille enemmän niitä asioita, jotka meitä yhdistää, kuin niitä, joita meitä jakaa. Koska tällä hetkellä me olemme aika polarisoituneessa maailmassa, jossa
hirveän nopeasti haetaan eroa oikeiston ja vasemmiston, konservatiivin ja liberaalin, miehen ja naisen, nuoren ja vanhan, kaupungin ja maaseudun välillä. Eli tämä on niin kuin vahva ikään kuin identiteetin alavirta. Ja sitten me ollaan nopeasti ajauduttu myös sellaiseen maailmaan, jossa meillä kaikilla on oikeus käyttää, ja nyt me mennään taas takaisin niihin perusarvoihin, oikeus käyttää sitä megafonia, eli sitä vapautta. Ja kun me näin tehdään, niin me ollaan hirveän kärkkäitä esittämään oma mielipide. Minä kannatan NATOa. No joo, kyllä. Mutta me ollaan aika huonoja asettumaan sen toisen ihmisen asemaan. Eli osoittamaan empatiaa tai välittämään. Ja jos me joskus voitaisiin miettiä asioita niin, että okei, minulla on mielipide, mutta nyt mieluummin kuuntelen tuon toisen ihmisen mielipiteen ennen kuin ilmaisen omani, tai ainakin kun ilmaisen omani, niin jätän siihen vähän harmaita sävyjä, että se ei ole niin mustavalkoinen. Mutta jotenkin ne instrumentit, joita me käytetään, niin meidän aivot ei ole oikein tottuneet vielä siihen, että miten niissä pitää kommunikoida. Yksi asia, joka auttaisi, olisi varmaan se, että me oltaisiin aina samassa tilassa keskustelemassa, niin silloin se keskustelu on usein aika paljon arvokkaampaa ja sivistyneempää. Eli jakautuminen ja sen vaarat, niitä voidaan koteloida sillä, että tasavallan presidentti on läsnä siinä keskustelussa, hän ymmärtää ihmistä, jota jännittää tai huolettaa ilmastonmuutos tai teknologiamurros tai maahanmuutto, mieluummin kuin hän tuomitsee sen ihmisen siitä näkemyksestä, mikä hänellä on. Kuinka hyvin onnistut omassa elämässäsi tässä ikään kuin kuuntelemisen ja niin kuin ymmärryksen tasapainossa? No tässä voisi varmaan soittaa vaimolle ja lapsille, mutta uskalla väittää, että varmaan iän myötä on tullut sellaista tiettyä niin kuin särmää ja ymmärrystä toisen näkemykselle eri tavalla. Ei ole niin ehdollinen sen ikään kuin oman näkemyksensä kanssa, mutta mä luulen, Teemu, kun me ruvetaan olemaan vähän samaa ikäluokkaa, että sä tiedät, mistä mä tuun tämän kysymyksen Kyllä. kanssa. Kokoomuksessa on perinteisesti ollut monia pappeja kansanedustajina. Mullakin on itse asiassa kotona eduskunnan puhemies Paavo Virkkusen Helsingin piispalle lahjoittama sohva. Se on hyvä sohva tuota. Mutta sitten on vieläkin keskeisempi ja se on ehkä tässä mainittava siis Väinö Havas, joka on ainoa kansanedustaja, joka on sodassa kaatunut. Eli Väinö Havas on sodassa kaatunut, 41 kaatunut kokoomuksen kansanedustaja, sotilasarvoltaan kapteeni ja monien virsien sanottaja. Hänellä oli tämmöinen juhlallinen puhe, jossa hän puhui juuri talvisodan alla, muistaakseni 39 eduskunnassa, ja hän puhui sisällissodan punaisten sotainvaliidien puolesta. Eli hän puhui siis heidän puolesta, joita vastaan hän oli juuri vähän aikaa sitten sisällissodassa itse ollut niin kuin taistelemassa. Onko meillä enää tällaisia poliitikkoja tai ajattelijoita, jotka yrittävät näin radikaalisti kansaa yhdistää, siis ikään kuin puhua juuri niiden puolesta, jotka ovat häntä itseään vastaan? Toivottavasti on. Se on jollain tavalla tämä niin kuin Nelson Mandela lähestymistapa elämään, että sä ikään kuin kykenet olemaan sen pahan kokemuksen ja katkeruuden yläpuolella ja sitä kautta yhdistämään kansaa. Ja mä näkisin, että vaikka tasavallan presidentti ei olisi kokenut tällaista vääryyttä, niin yksi hänen perustehtävistä on nimenomaan toimia näin. Martti Ahtisaarihan oli tästä yksi esimerkki. Ja uskallanpa myös väittää, että Sauli Niinistö, jos sallitaan, niin on ollut erittäin epäpoliittinen omassa toiminnassaan. Siis siinä mielessä, että hän on kykennyt yhdistämään kansaa vaikeassakin tilanteessa, ymmärtämään, kuuntelemaan. Ja sitä tarvitaan. Mutta toivon, että yksikään suomalainen poliitikko tänä päivänä ei ole kokenut mitään sisällissotaa vastaavaa tai tule sitä koskaan kokemaan. Mutta katkeruudesta pitää päästä irti. Muuten ei, siis se on niin kuin yksi pahimmista asioista, joka ihmiselle ikään kuin juurtuu siihen. Että sä et pysty antamaan anteeksi, sä oot jollain tavalla katkera, et pääse siitä irti. Ja
silloin elämässä ei yleensä voi mennä eteenpäin. Kaksi kysymystä. Ensimmäinen liittyen siihen mainittuun presidentti Martti Ahtisaareen. Me oltiin kahdessa peräkkäisessä muistotilaisuudessa ja niissä aika monissa ihmiset puhuivat juuri siitä, miten Martti Ahtisaari oli valmis kättelemään kaikkia ja oli samassa huoneessa ja valmis puhumaan. Itsekin kerroit eri hienoja anekdootteja. Missä menee raja? Kenen kanssa voi puhua ja ketä pitää kätellä? Minun mielestä se on rajaton. Jokaisen ihmisen kanssa pitää voida puhua, jokaista ihmistä pitää voida kätellä. Koska jos ei näin tehdä, niin silloin ei koskaan päästä eteenpäin. Dialogi on oikeastaan keskustelu, on se vahvin voimavara, mikä meillä ihmisillä on. Ja Martillahan oli tapana sanoa, että sen, jonka ihminen aloittaa, hän pystyy myös lopettamaan. Ja että rauha on tahdon asia. Sen takia hän kätteli Slobodan Miloševićia vastoin kaikkia niitä neuvoja, joita hän sai. Nelson Mandela, oliko ANC sitä mieltä, että hänen piti heti mennä kättelemään apartheidin sorto hallitusta? Vastaus on, että varmasti olet sitä mieltä, että ei, mutta hän oli se yhdistävä tekijä, joka kykeni sen tekemään. Että kyllä, terroristin kanssa pitää voida keskustella. Sanoit tuossa myös, että onko kykyä anteeksi antoon. Sua on kohdeltu välillä hyvin ja välillä huonosti ja elämässä on niin kuin erilaisia onnistumisia ja epäonnistumisia. Jos katsot niin kuin omaa toimintaasi, onko anteeksi antaminen niin kuin sinulle lähtökohtaisesti niin kuin helppoa vai vaikeaa? Miten sitä pystyisi erittelemään? Mä sanoisin, että sekä että. Ja mä luulen, että me ollaan isän kanssa siinä mielessä aika samanlaisia, että niin kuin luottamuksen voi pettää vaan kerran. Mutta sitten, jos sen pettää, niin siitäkin on jollain tavalla päästävä yli. Ja tietysti itsellä on ollut muutama vähän kovempi tällainen niin sanottu julkinen kokemus, että siinä mielessä, kun sä olet yhteiskunnan häpeäpaalussa tavalla tai toisella, tai lyödään todella lujaa, mikä on tietysti osa demokratiaa, ja kun asiat eivät aina mene niin kuin itse toivot, niin siitä ylitse pääseminen, niin se on vaan tehtävä, koska jälleen kerran muuten sitä jää siihen katkeruuden kierteeseen. Ja pienistä virheistä ja kaltoinkäymisistä, niistä pääsee aika nopeasti yli. Sitten isommissa niin kestää vähän kauemmin. Mutta kyllä niistä sitten, kun jossain vaiheessa päästään irti, niin se on jotenkin vapauttava kokemus. Puhut ihmisten kanssa, joiden tunnet joskus tehneen väärin. Mutta mä haluan nähdä sen myös toiseen suuntaan, että jos mä oon tehnyt joskus jotain väärin, niin silloin hänen pitää myös tulla puhumaan minun kanssa, ja se on mulle myös vapauttava. Niin kun tulee, miksi tämä meni nyt näin? Mitä me teimme väärin? Ja se on jotenkin, siitä pitää päästä eteenpäin. Se auttaa ainakin mua auttaa. Jos mä muistan oikein, niin Ruben Stiller tässä syksyllä jossain vaiheessa omassa ohjelmassaan puhui siitä, että media on kohdellut niin hyvin ja arvostavasti meidän nykyistä tasavallan presidenttiä, että medialla tulee niin kuin eteen krapula ja kuka ikinä valitaankaan, niin seuraava joutuu tämän korjausliikkeen kohteeksi. Tämä on nyt siis Ruben Stillerin profetia. Pelottaako sua se, että jos kävisikin niin hyvin, että sut valittaisi, niin sitten tulisikin tämmöinen ikään kuin samanlainen joku ryöppy tai isku tai pudotushalu, mitä joskus aikaisemmin olet joutunut kohtaamaan. Niin, siis mähän tykkään Rubenista todella paljon, mutta mä toivon, että tässä hän on väärässä. hän ei puhunut siis ihmisistä, hän ei maininnut. Varmaan se ensimmäinen neuvonantaja tällaisissa, sitten kun mennään perheen ulkopuolelle, niin on entinen tai entiset presidentit. Eli käy vähän keskustelemassa ja kuuntelemassa, miltä se niin kuin tuntuu. Kyllä aika usein demokratiassa saa kutakuinkin sen, minkä ansaitsee. Ja olen itse aina niin kuin tämän filosofian kautta oman toimintani määritellyt. Eli jos tekee hyviä asioita, tapahtuu hyviä asioita. Jos tekee virheitä, niin ne kyllä sitten edestään näkee. Et sen takia niin mä en yleensä katso hirveästi taaksepäin. Mutta ehkä se presidentin virka on sitten kuitenkin vähän erilainen. Siis tällä mä tarkoitan sitä, että kun olet valtakunnan pääministeri, niin poliittisesta syystä aika moni haluaa, että epäonnistut. Mutta kun olet presidentti,
ja koska meille suomalaisille ulko-, turvallisuus- ja puolustuspolitiikka on eksistentiaalinen kysymys, niin hirveän moni haluaa, että onnistut. Ja toivon tietysti, että jos minusta tulee tasavallan presidentti, tiedän, että tulen kaikkeni antamaan. Ja se sitten, miten julkinen sana minua siinä tilanteessa kohtelee, niin sille ei oikein voi mitään. Sä oot puhunut vapaudesta ja itse asiassa maininnut jo tuossa aikaisemmin, että jos pitää valita vallan keskittäminen tai sananvapaus vai miten se oli. Mitä sä ajattelet muuten siis sananvapauden ja lehdistön vapauden ikään kuin rajoista? Meillä on ollut nyt tässä vähän joitain julkisia keskustelujakin siitä, että missä sananvapauden rajat menevät, niin ottamatta kantaa yksittäisiin ihmisiin tai heidän tilanteeseen, niin pystyykö sitä määrittelemään? Hirveän vaikea määritellä, siis lainsanahan on se sitten loppupelissä, jonka sen ratkaisee, jos se sikseen on. Ja se on tietysti tällainen aika vaikeakin jännite liberaalissa demokratiassa, jossa valta siis on jakautunut sen toimeenpanevan ja lainsäätävän ja tuomitsevan vallan välillä. Ja neljäntenä on ikään kuin se sananvalta ja sananvapaus siinä. Mä joskus, kun tästä paljon ystävien kanssa puhun ja luen, ja varsinkin vaimon kanssa puhun paljon, niin jos me kaikki ymmärrettäisiin se vastuu, joka liittyy siihen sananvapauteen. Eli sen, että ei voi sanoa ihan mitä vaan kaikista, niin se olisi se aika luonnollinen ja hyvä tapa tehdä. Jos siitä pidettäisiin kiinni, niin se voisi ehkä toimia. Mutta en mä pysty oikeastaan suoraan sille sananvapaudelle määrittelemään jonkinnäköistä rajaa. Sivistys on aika hyvä raja siinä. Sulle on lähetetty tappouhkauksia, uhattu puukon kanssa, ammuttu kodin ikkunoita ilmakiväärillä. Aikamoisia juttuja noin niin kuin Suomen mittakaavassa. Mitä ne on ikään kuin vaikuttanut sun arvomaailmaasi tai ymmärrykseesi itsestä? Ehkä jatkokysymys, mitä pelkäät? No, itsensä puolesta ei varmaan hirveästi pelkää, mutta ehkä enemmän perheen puolesta. Onko se vaikuttanut? Siis kyllä ja ei. Aina joskus puhutaan siitä, että poliitikolla pitää olla niin paksu nahka, että hän pystyy seisomaan ilman selkärankaa. Mä oon vähän sitä mieltä, että kyllä mä hirveän mielellään sen selkärangan tuossa pidän, että pitää olla tietysti herkkyyttä, aistia, pitää olla inhimillisyyttä, pitää olla empatiaa, pitää ymmärtää. Mutta tietysti noiden kokemusten kautta, koska sä äsken mainitsit, niin nehän on sellaisia kysymyksiä, joissa ikään kuin fyysisen loukkaamattomuuden rajaa rikotaan, tullaan kirjaimellisesti iholle. Ja eihän se tietenkään hyvältä tunnu, mutta mun mielestä pelolle ei pidä antaa tällaisissa tapauksissa jalansijaa. Niin me ei koskaan perheenä tehty, enkä itsekään sitä tehnyt. Että en mä kyllä koskaan kävele niin kuin kaduilla peläten mitään. Että kyllä Suomi on niin turvallinen maa kuitenkin, että se saa olla kyllä erittäin yksittäinen, random tapa. Okei, voihan se tapahtua, niin kuin 14. helmikuuta 1920 jotain, kun sisäministeri. Nervanderin kadulla. Kyllä. Mutta et sä voi sitä pelätä, ja kyllä meidän niin kuin luottamusyhteiskunta on edelleen niin vahva, että ei anneta sille peloisia. Mutta sitten mä oon myös miettinyt, että esimerkiksi silloin kun meidän kotiin hyökättiin, niin ne kaksi poikaa, jonka sen teki, en koskaan tavannut, mutta kyllä mä voin kuvitella, että jälkikäteen niin ei se heistäkään hyvältä tuntunut, vaikka se siinä hetkessä tuntui sellaiselta ajatukselta, että sen voi tehdä. Ja mietin niiden poikien vanhempia ja omaisia ja läheisiä, niin kuin mistä heiltä tuntui. Ja mä tiedän, että ehkä varmaan ei tarkoittanut pahaa. Nyt sä rupeat puhumaan jo niin hurskaasti, että mä ajattelen, että melkein kuin joku opetustuokio, niin mun on nyt pakko kysyä, että sano piispa, tää rupeaa laitamaan. Puhut hienosti siis vihollisrakkauden puolesta, sehän on kai niin kuin kristinuskon niin kuin kaikkein olennaisin, mutta myös toisaalta vaikein ydin. Mutta kysytään nyt näin, kun eräs nimeltä mainitsematon poliitikko on sanonut, että koskaan ei pidä niin kuin politiikassa raivostua niin paljon, että unohtaa kostaa. Hänen nimeämme emme mainitse tässä, mutta
Mutta että eikö sulle tullut niin kuin näissä pienissä tai isoissa vastoinkäymisissä tai petoksissa tai hyökkäyksissä sellaista niin kuin tunnetta, että tämän mä kostan? Tuleeko sulle semmoinen? No ei oikeastaan, koska se kosto ei ole niin kuin ihan koskaan. Ihan vähän tulee. No ei, se ongelma on se, että sitä ei niin kuin kannata tehdä, että se on niin kuin tyhmää. Että se ei hyödytä ketään, sä saat hetkellisen varmaan mielihyvän siitä. Mutta onko sitten teillä niin kuin matkan varrella tullut sellaisia poliitikkoja tai muita henkilöitä, joiden kanssa välttämättä ei kaljalle lähtisi, niin varmasti. Mutta tosiasia on se, että jos siitä katkeruudesta haluaa päästä irti, niin kannattaa vaan käydä sitten kaljalla. Minkälainen sä muuten oot, kun sä suutut? Siis tää on nyt vähän hassua sanoa. Mä rupean niinku marisemaan. Mä en niinku räjähdä. Tai mä rupean huutaa tai mitä. Mutta mä rupean, mihin tää voi mennä näin? Miksi tää kalenteri näyttää tältä? Ja miksi mä en ehtinyt valmiita? Kuka teki tän näin? Että musta tulee tämmöinen ihan pateettinen marisia. Mutta ehkä se on hyvä tapa suuttua, en mä tiedä. Se on varmasti hyvä tapa. No hei, sä viittasit vähän tuossa ihan alkupuolella siihen, että tämmöinen niin kuin vapauden ja vastuun ja toisaalta tämän ikään kuin tämmöisen oikeamielisyyden mielisyyden tai ikään kuin eriarvoisuuden estäminen, niin se on olennaista. Menemättä mihinkään yksittäisiin yrityksiin, niin millä silmillä oot seurannut? Nythän on keskusteltu aika paljon tästä alustataloudesta. Eli meillä on tavallaan, siinä niin kuin yhdistyy kaikki, siinä hienot teknologiset innovaatiot ja bisnesinnovaatiot, siihen liittyy vähän maahanmuuttokysymyksetkin ja erilaiset, sanotaan niin kuin byrokratian niin kuin taitekohdat, että mikä ymmärretään yrittämiseksi, mikä ymmärretään työn tekemiseksi. Toisaalta satumaiset rikkaudet ja aikamoinen köyhyys. Niin mitäs tästä alustataloudesta meidän pitäisi niin kuin ajatella? Saanko mä siirtää sen isompaan kuvaan teknologian vaikutuksesta? Ole hyvä. Kun mä oon miettinyt sitä sillä tavalla, että jos me yhdistetään tekoäly, generatiivinen tekoäly, robotisaatio, nanoteknologia, niin se on teollinen vallankumous, joka tapahtuu huomattavasti nopeammin kuin ensimmäinen, toinen tai kolmas teollinen vallankumous. Ja alustatalous on osa tätä, mutta siis sehän muuttaa meidän talouden ja tavan tehdä töitä, se muuttaa politiikan ja tavan käydä keskustelua ja dialogia. Se muuttaa tieteen ja tavan, jolla me olemme ihmisiä. Ja kun me nyt ollaan täällä kryptassa, jos me tullaan siis sellaiseen tilanteeseen, kaksi huomiota. Ensimmäinen, jossa syntymättömän sikiön geenejä, DNAta voidaan manipuloida niin, että kitketään pois joku sukusairaus, synnynnäinen sairaus. Hieno asia. Mutta kun me tullaan siihen pisteeseen, että sä voit manipuloida niitä geenejä, määritellä ihon värin, sä voit määritellä silmien värin, matemaattisen lahjakkuuden tavasta, niin silloin me tullaan siihen vaiheeseen, jolloin ihmisestä tulee Jumala. Yuval Hararihan puhuu tästä Homo Deus-kirjassaan muun muassa. Ja se on sellainen niin kuin ihmisen eettisyyden hetki, joka meidän pitää todella tarkkaan miettiä. Se menee jotenkin niin kuin liian pitkälle, ainakin omassa ymmärryksessä. Ja toinen iso huoli, mikä mulla on teknologiakehityksessä, jos puhuit alustataloudesta, ja mä nyt taas lainaan Yuval Hararia tässä, mutta ollaanko me kehittävässä niin sanottua tarpeetonta yhteiskuntaluokkaa? Siis tämä ei ole minun sanoma, vaan Yuval. Elikkä kun kommunismi syntyi ja ensimmäinen teollinen vallankumous alkoi, niin silloin jokaisella työntekijällä oli, jos ei sosiaalista, niin ainakin taloudellinen merkitys, eks niin? Mut mennäänkö me nyt kohti sellaista taloutta, jossa jokaisella meillä ei ole sitä taloudellista ikään kuin tarpeellisuutta? Ja se on se asia, joka mua kaikista eniten tuossa huolittaa. Siis se eettinen kysymys, joka tulee siitä, että yhdistetään biologia ja teknologia, ja se eettinen kysymys, joka tulee siitä, että ihmisarvolla ei ole enää merkitystä. No mä kysyn ihan lyhyesti vaan, miten tuossa tasapainoillaan? Että jos ajatellaan, että toisaalta
olet niin kuin moderni ja haluat panostaa tieteeseen, tutkimukseen, innovaatioihin, bisnekseen, kaikkeen siihen. Ja toisaalta, jos mä tulkitsen nyt oikein, niin tulee sellainen tunne, että pitäisikö vähän vetää käsijarrua. Mm-hmm. Niin miten tämä niin kuin 30 sekunnissa tasapainotellaan? Se tapahtuu sitä kautta, että meillä on kansainvälinen sopimus siitä, mitkä ovat eettiset säännöt teknologian murroksen aikakaudella. Ja toinen on usko siihen, että me ihmiset kykenemme kuitenkin löytämään ne oikeat ratkaisut oikeaan aikaan. Eli sitä ei kannata pelätä, sitä ei voi pysäyttää, mutta me voimme ohjata sitä erilaisiin suuntiin. No tuossa puhuttiin jo tilanteesta, jossa ihmisestä meinaa tulla Jumala. Ja aikaisemmin puhuttiin siitä, että presidentin virassa on kuitenkin joitain tämmöisiä, jos nyt ei Jumalan, niin kuningasvallan piirteitä. Ja armahdusoikeushan on yksi kyllä niin kuin ihmeellisimmistä, siis jolla ei armahdeta ikään kuin ihmistä syyttömäksi. Siis tai häneltä ei ikään kuin oteta sitä tuomiota pois, mutta häneltä otetaan seuraamus pois. Armahdeta, mitä ajattelet siitä? Niin varmaan sitä voisi miettiä kahta kautta, että kun kryptassa ollaan, niin Jumala on se, joka armahtaa. Ja sitten kun oikeusvaltiossa ollaan, niin tuomioistuin on se, joka armahtaa. Et siinä mielessähän tässä on kyse vähän tällaisesta, sanotaanko, jäänteestä tsaarin ajoilta. Presidentti jotenkin siinä niin kuin välissä, koska ei tarvitse perustella mitenkään, vaikka se esitys tuleekin valtioneuvoston kautta. Niin... Joo, mä oon istunut, siis mä olin 8 vuotta valtioneuvoston jäsen, 3002 päivää, ja sitten kun aina istuttiin siellä ja sanottiin, että arvoisa tasavallan presidentti, esitän, että te arvoisa tasavallan presidentti hyväksyisitte X, Y ja Z. Ja yksi osa sitä oli sitten se armahdusoikeus. Sitä annettiin välitulkaa, mitä tämä presidentti on nyt armahtanut tässä. Että vähän, ehkä sanotaanko näin, että jos tuohon tehtävään valittaisiin, niin ottaisin kyllä aika konservatiivisen varovaisen lähestymistavan tähän kysymykseen. Samalla tavalla kuin juristi, tasavallan presidentti Sauli Niinistö on ottanut. Kerrot kirjassasi, että keväällä 2017 tiesit, että äitisi on kuolemassa pian. 2008. Siis, kirja oli kirjoitettu, siis katsoin väärän luvun, sori. Mutta kerrot kuitenkin, että noin viikkoa ennen kävit katsomassa ja tiesit suurin piirtein, että tilanne on ikään kuin vääjäämättä menossa semmoiseen suuntaan, että tästä ei enää niin kuin nousta. Ja sitten jotenkin, jos mä muistan mikä se muotoilu oli, mutta sanoit jotenkin näin, että viimeisiä sanoja ei enää voitu äidin kunnon vuoksi sanoa. Mitä olisit sanonut, jos olisit voinut? Rakastan sinua. Et se niin kuin siinä mielessä, ja sitten tietysti olisin kiittänyt. Siinä oli siinä mielessä hyväkin hetki, että silloin kun musta tuli ulkoministeri 1.4.2008, niin kävin moikkaamassa äitiä hoitokodissa ja silloin hän oli ihan niin kuin tolkuissaan ja sanoi parin voimasanan saattelemalla, miten ylpeä hän on pojastaan. Se oli hieno hetki, mutta sitten ne viimeiset sanat oli todellakin, koska siinä oli myös vähän tapaturmalla osuutta äidin kuolemaa ja silloin viikko ennen kuolemaa hän ei enää kyennyt puhumaan tai ei ollut enää läsnä meidän maailmassa. Mutta ne sanat, joo, minä rakastan sinua ja kiitos kaikesta, niin niillä oltaisiin selvitty. Olet tunnetusti superkova kuntoinen ja juokset pitkään ja kovaa ja pyöräilet hurjia lenkkejä. Ei pidä uskoa mediaa kaikessa. Mutta lääkärit sanoo, että vanhempien miesten pitäisi, joksi lasken meidät molemmat, niin pitäisi myös huolehtia tuosta anaerobisesta kunnosta. Paljon nousee penkistä ja minkä kokoisilla käsipainoilla teet hauiskääntöä? No nyt tämä on hirveet sano, mutta mä en tee hauista ollenkaan, koska mä en tykkää siitä. Ja penkkiä käännen punnerran, mutta punnerruksia teen aina välillä. Mutta ehkä meille keski-ikäisille tai kolmatta kvartaalia elämässä eläville mies- tai naispuolisille henkilöille kannattaa aina kehottaa sitä, että pitää myös korestaan ja lihaksistaan huolta. Eli noin 10-20% siitä harjoituksesta, jotka teen, niin teen jonkinnäköisen tangon tai kepin kanssa. Meillä on tällainen pieni kotisalo, että meillä on vaimon kanssa romanttisia hetkiä sillä autotallissa. Juoksumaton ja pyörän ja punttitelineen välissä. Ärsyttääkö se koskaan, että tähän sun
ikään kuin juoksuharrastukseen ja siihen urheilullisuuteen, niin siihen jotenkin niin kuin jatkuvasti viitataan? No ei se enää. Että siinä mielessä se on ollut niin keskeinen osa ehkä mun elämää ja myös ystäväpiiriä. Siis se on tämän liikunnallisuuden ehkä parhaita puolia, että mä oon saanut vanhempina päivinä erittäin läheisiä ystäviä. Sauli Haahtela on yksi esimerkki siitä, josta on tullut tämän sydänystävä, tai Antti Haakvist, joka on minua valmentanut. Ja ne on sellaisia hyviä hetkiä, että ei se ärsytä. Ehkä ainoa mikä niin kuin ärsyttää, että jos se viesti on se, että poliitikon pitää mieluummin olla siellä pubissa juomassa kaljaa yö myöhään ja sitten tulla pienessä tokkurassa aamulla töihin, että se ei okei, mennä aikaisin nukkumaan ja herätä treenaamaan, niin silloin mä vähän niin kuin olkapää vähän värähtää ja sitten okei, sano nyt sitten noin. Ootko käynyt tuolta Mäntyniemen ympäristöstä vielä katsomassa sopivia tuota portaita ja lenkkejä? En ole, että mä oon tässäkin niin sanotusti aika uskonen, mutta eikö se presidentti Kekkonen aika paljon siellä liikkunut ja kuuleman mukaan myös presidentti Niinistö koiransa kanssa on siellä paljon kävellyt. Seurasaari on hieno. Mä oon syntynyt Lehtisaaressa, että sekin on tullut kierrettyä. Ensi maanantaina vietetään lasten oikeuksien päivää. Mikä olisi tärkein arvo, minkä nimenomaisesti lapsena sinulle vanhemmat opettivat? No, itse asiassa vanhemmat sanoi mulle 4 sanaa, jotka on iskostunut myös omille lapsille, ja ne oli dream, believe, work hard ja succeed. Eli dream, unelmoi, believe, usko, tee töitä ja onnistu. Mutta se arvo siitä lähtee, että ihmisen, lapsen, nuoren pitää aina uskoa, unelmoida. Me vanhemmat ollaan hirveän nopeita tappamaan sen lapsen unelma. Älkää tehkö sitä, antakaa lapsen unelmoida. Toinen, usko. Sanon aina lapsille, että usko itseesi. Tee se sun oma juttu, siinä ei ole mitään väärää. Work hard, eli tee töitä. Viesti on siinä, se kannattaa, mutta ei aina onnista. Että vaikka kuinka tekee töitä, niin joskus käy silleen, että ei saa opiskelupaikkaa tai työpaikkaa tai vastaavaa. Mutta se kaikista tärkein on se succeed, eli onnistuminen tai menestyminen. Ja siinä mulla viestinä aina lapsille on ollut, lapsille, meidän lapsille ja myös meidän yliopistopuolelle, että se onnistuminen ei merkitse yhteiskunnallista asemaa tai vaurautta, vaan onnistuminen on sitä, että sä elät merkityksellisen elämän. Ja se polku voi olla viedä sinut ihan minne tahansa. Meillä on 3 minuuttia aikaa ja mulla on 2 kysymystä. Ensimmäinen liittyy tähän, josta oikeastaan vähän jo osittain vastasitkin. Jos ajattelet, että haluaisit nimenomaisesti puhua Suomen lapsille ja nuorille tasavallan presidenttinä, jos niin kävisi, niin onko se toi sama viesti ja millä tavalla sen pystyisi sanomaan ikään kuin ihmisille, jotka ovat aika paljon etäämmällä, joilla on aika erilaiset taustat. Et me tiedetään, että meillä on Suomessa lapsia, joilla menee tosi hyvin ja joidenka vanhemmat on jo sanonut noi sanat. Ja sitten meillä on lapsia, joille kukaan ei ole sanonut tuollaista. Miten sä ikään kuin muotoilisit sen niin kuin kaikille lapsille ja nuorille sopivaksi? Niin varmaan se tulee sen välittämisen sanoman kautta, mutta sitä on paljon miettinyt. Mun tytär tällä hetkellä on apulaisopettajana tuolla Lontoossa koulussa, jossa sanotaanko näin, että lapsilla ei mene yhtä hyvin. Siis me puhutaan väkivallasta, syljetään, potkitaan ja niin edespäin. Et mitä sellaiselle lapselle tai kyllä se rakkauden ja välittämisen kautta tulee, että syntyy sellaisen luottamuksen tunne. Ei presidentti tietenkään pysty, vaikka 150 lukiossa on käynyt, niin ei presidentti voi jokaiselle mennä. Mutta jos pystyy jotenkin itse viestittämään sitä niin kuin toivoa ja uskoa kussakin tilanteessa, niin se olisi hyvä lähtökohta. Alexander Stubb, meillä on minuutti aikaa ja mä ajattelen, että mä käytän sen viimeiseen kysymykseen, joka on itse asiassa James Liptonin, joka oli tämmöinen Actor Studion haastattelija, joka haastatteli Hollywood-tähtiä. Hänellä oli 100 kysymystä, josta viimeinen kuului näin. Jos Jumala on olemassa, mitä haluaisit, että hän sinulle taivaan portilla sanoo? Mä sanoisin, että esittää kysymyksen, että Alex, miten meni niin kuin omasta mielestä? Alexander Stubb, kiitos haastattelusta.